Oi. Tämmönen pikainen Fiat-päivitys. Mä vein aamulla Fiatin tänne Pitskun huoltis fiksuskorjaamoon, koska se puhaltimen moottori puhalsiko täysillä tai sitten ei ollenkaan. No ne soitti mulle tuossa päivällä, että johtosarja on kärvähtänyt kokonaan. Että joutuu tekemään vähän pieniä liitoksia ja juttuja ja johdotuksia uudestaan. Nyt mä sain tekstarin, että auto on ready. Ja mä köpöttelen tonne sisälle. Katsotaan, mitä pojat on saanut aikaiseksi. Tän on voinut hajottaa moottori. Alkaa siinä alkaa olla toi. Se ei pyöri enää niin hyvin, niin se vastustaa sitä esivastusta. Ja sitten jos on huono kontakti, niin se sulattaa tämän pistokkeen. Okay. Eli siinä on se moottori niinku menossa rikki, niin tulee liikaa toi jännitehäviö tähän, niin se sulattaa ton pistokkeen. Onko tuossa mitään tulipalovaaraa? Ei näissä yleensä ole syttynyt tulipaloa. Se vaan kärryä vaan tulee sitten, että huomaa, että tulee outoa hajua sisälle. Okei, onko tämä ihan tyypillinen oire? Kyllä näissä, kyllä aika monissa. Ei pelkästään Fiatissa. Niin riippuu aina vähän automerkistä. Tämä oli täynnä lehtiä ja kaikkia risuja sitten täällä. Mikä ton hajottaa? Ei, se vaan ikä ja laakerit ja sitten toi. Mistä se johtuu, että se tekee sitten sen, että se puhaltaa joko täysillä tai ei ole? No kun siinä esivastuksessa on se, siinä on, siinä on lämpösuoja. Joo. Ja se lämpösuoja laukee pois sieltä, niin siltä lähtee alimmat tehot, se ei toimi kuin vaan täysillä. Okei. Kuunnelkaa. Ei tää varmaan kuulekaan nyt, kun puhallin puhaltaa niin hiljaa, ettei se edes kuulu sinne. Kakkonen. Kolmonen. Nelonen. Oi. No niin. Eli Fiat on taas kunnossa, lämpäri vaihdettu ja vastuus ja johtosarja. Ja tästä huomaa, miten fiksua ajaa tämmöisellä halvalla autolla, koska korjauskustannuskin on hyvin maltillinen. Siinä missä vanhassa Volvossa tämän vastaavallisen vian korjaaminen maksaisi noin 9 hunttia, niin tässä se maksoi vain noin about 350. Ja nimenomaan korjaamossa, eli ei itse tarvitse lähteä ropaamaan tonne noin. Näin. Mä lähden tykittää Fiatilla tonne loskaan. Moi!